tosiaan todistuksen ja sitten paljon kehitystuotteita ja muut. Varmat muistaa, meillä on olutta, makkaraa ja ruokaa saatavana, makeisia teepaitoja tuolla ympäri radan. Hienona todella pyörivät Donderethan on tänä päivänä myynnissä ja Donderea saa tällä hetkellä juhlavuoden huipputarjouksena. Täältä löytyy tuommoinen kone 6430 standard peruspeura kovaan käyttöön, tehosatapatti 6-heppanen ja sähköistä suunnanvaihtaja, miten pikavaihdottaa 3 VUO-nopeutta ja vääntö-jäykkä teräsunko, ilmajoukkuistuin ja tosiaan se löytyy 49 500 nolla verolla. Ja niitä on tänä vuonna, John Deerehän on valmistettu 175 vuotta. Ja niin saadaan Jarno Koskelaisen koneyrittäjä Lappeenrannasta Modify-luokasta. Ja vie kyllä tuonne 100 metriin heittämällä tuon laitteen. Metanolillahan kulkee tää laite ja siinä on sisukuorma-auton modifoitu napaperä ja itse tehty vaihdelaatikko ja Eaglen valmistama kytkinpaketti.